Vuoden poika juniori. Tämän palkinnon tulee jakamaan Antti Peltoniemi. Tervetuloa. Vuoden poika juniori ja alle 18-vuotias oli paras Nanjingissa pelatussa nuorten olympialaisissa, sijoitus 5. henkilökohtaisessa kilpailussa. Lisäksi hän voitti alle 16-vuotiaiden Suomen reikäpelimestaruuden sekä Finnish Junior Amateur Rankingin ylivoimaisesti. Kansainvälistä menestystä tuli muun muassa French Boys-kisassa, jossa hän sijoittui siellä 9-16. Vuoden poika juniori on Oliver Lindell. Onneksi olkoon Oliver. Junioreista senioreihin.